Oliko tällainen Super Mario Galaxy 2 jälleen ja meidän planeetamme mennään Yoshi kivaa, hurraa! Olen itse pelaamassa sitä läpi Stitchikselta. Päätin nyt, hei! Ei täällä ole oikein ketään. No niin, kummis. Niin, katsotaan, tuolla on, noin. No niin, tarkoitus on nyt, että tullaan myöhemmin sitten tässä jaksossa, tai no, tulee monta jaksoa, niin minä kuvaan tänään pari jaksoa ja laitan ne. Ja sitten näistä tämän jaksossa pitäisi päästä ensimmäisen URI-RM:ltä. Siinä on kumminkin nyt pelailua. Elikkä Super Mario. Aivan loistava tasohyppelypeli. Super Mario. Saimme, monen miten tämä oikein on. Ja suoraan ykkösappiin päästiin. Aha! Goins! Hei, Teeve! Minä kuuluu pikkukaveri. Nyt jo viikon omaskin. Tässä muuttui. Let's go. Hei. Takaisin Mario. Minun pitää nyt tuohon lumalentotähti. Jeppa ja hei. Jippikaa ja hei. Jos mä, hei. Joo, tosiaankin siis. Mä pelaan tämän yhden tason ja ajattelin nytten näyttää sen, pelata vähän sitä minun tasoani näyttämään, että missä saakka minä olen. Ennen kuin päästään, koska minä huomasin yhden aivan sairaan hauskan jutun. Tämä nyt yritetään hoitaa. Tai sitten minä tänään kuvaan hirveän monta jaksoa ehkä putkeen. Tai no kuvaan monta jaksoa putkeen, kun ylihuomenna alkaa koulut. Niin tänään se on yksi ainoasta mahdollisuuksista milloin kuvata. Ja hei, terve! Pääskö siitä lähtemään? Wow, did you show up? Jep. No niin, katsotaan. Ensi jaksossa tai tässä jaksossa näytän teille ihan ikinoman pelin, joka on ja vedän sen 100% läpi. Näytän teille pari vanhaa kenttää siitä, jotka ovat oikeasti sillä hauska, että ne on kuulunut edelliseen Mario-peliin. Ja no niin, ihan sama. Tämä peli, me pelasimme nyt tätä sametusta, mutta minäpä tein nyt tälleen, että pieni pikainen muutos, että toivottavasti teitä ei haittaa. Ja minä näytän nyt teille sen minun ikiomaan pelini, jossa olen. Mä teen teille ne pari tasoa sitten. Monta minuuttia tää on kuva. Kauan tää on muutos kuvaan. No niin, 3, 2, 1 ja Super Mario Galaxy ja se on tuosta. No minä olen siis viimeisessä Galaxissa. Se näyttää tältä. Mulla on paljon ja sitten mulla on tuolla kirje. Aika hyvä sitten. Oho. No kumminkin näissä jaksoissa me
Menemme vielä Power JJR. Mario, race later you! Ja minä näytän teille yhden bossin. Tai no, minä näytän teille, koska tää meidän ei ole nähnyt vielä yhtä. Näytän vaikka teille Power JRn yhden powerin. Mutta ensin tahon näyttää, että tämä peli, jos joku sattuvat tietämään, tämä on yhdestä toisesta niin Mario-pelistä. Ja se on niin Super Mario 64 tämä taso. Tämä on ollut sairaan hyvä minulle. Minun mielestäni. Otetaan vaikka ensin nämä Retron Womkin King. Elikkä tommonen tuo kuningas. Hei, kuka se muuta voisi ollakaan kuin Luigi? Ota pelataanpa Luigilla. Hei, bro, joulou. I want to go wild. Play Luigi. I want to pro. Ok. Ipi! Kummiskin. Tässä töissä, kun tiedätte, tässä on aivan sairaan. Hei. Aina pitäisi osia sinulla. Hey, good things you can use in time. Roll for in what king vogue king. Tässä on sairaan monta. Oikeasti pitää nähdä tosiaan, kun tässäkin on salareitti. Tuossa tyyppiä oppilaa. Pääsee tänne. Tämä ei ole ihan samanlainen kuin 64. Tässä on tietenkin noita galaksi, noppia, vähän uudemman näköiset. Luikilla voi pelata. Tämmösiä. Mutta ei ole ihan samanlainen, mutta on tämä on kumminkin paras taso, mitä on pitkään aikaan tästä. Ui vitsi! Super Mariossa pelannut. Kun minä olen tietää jo valmiiksi tämän tason. Tää on siinä. Otetaan kuinka nopeaa Luigi luo. Ja sitten se kävelee. Noin. Ei. Oikein. Aika kun menis tälleen. Ja jos mä en pääse tätä ensimmäistäkään kenttää läpi vielä, niin siis minä näytän nyt hetkeksi vielä teille, että tämä tulee. Ja sitten näytän teille nämä molemmat tasot. Yhden Power JRn ja yhden Powerin. Vitsi, miksi mä nyt kuolen näin paljon? Nyt mä yritän vetää vauhdilla, koska lukin juuri uudet tiedot, että nyt videot saa olla 15 minuuttisia tai alle. Niin sen takia mä yritän vähän kiirehtiä tämä. Ja jos ei tule, niin mä teen, minä teen osia näistä. Ai, hyvä. Vielä kun se bossi on, missä muut, niin kun mä vaan pääsis nopeaa sinne. Jos joku menee sen tekemään, otan näitä, tosiaan näitä, kun aika alkaa käymään vähän vähille, josta ohoi patterilla hissin päällä. Niin tosiaankin tämä on Super Mario 64. No hei, pitää mä sen. Noiki! Kiva! Noiki! Hyppä. Joo, ja nämä kiviukot on aika monestakin voi olla tuttuja. Ei, poja! Ja sieltä päästään. Pääviholliset. Hypätään. Oho. Ja kuka sieltä tulee? Tön. Hoppiu. Tuolla on siis tommonen, kun se hyppää. Semmossa. Ei, äkkä. Noin. Oho, ja tuolla tulee. Miettiä pakilla päälle. Oh yeah. Kuka on paras? Vitsi. Ui. Ai.
No jos tällä kerralla, jos mä nyt kuolen, niin sitten mä päätin, että mä menen seuraavaan asiaan. No. Mennään seuraavaan asiaan. Näette, että tuossa on se boss-paikki. Ja seuraavassa niin se on samanlaista, mutta tukena Verstaria ja Retrutomappa. Katsotaan 10 minuuttia ja sanonpahan vaan, että se on nytten. Heippa hei!